Osanottajat siis 34 Päivinen, 36 Lappalainen, 37 Lähteenmäki, 38 Simpanen, 49 Honkanen, 40 Jaakkola, 18 Nikkinen. Ja 30 sekunnin taulu nousee näin ylös, 30 sekuntia ja sitten tiukka startti. Näyttää siltä, että siellä ihan ei noin monta kaveria ole mukana, mitä tuossa luettelin. Siellä on 6 autoa ja tuossa ehkä mainitsin 7kin. Kuka on sitten poissa, se selviää varmaankin ensimmäisen kierroksen aikana. Ellei aiemmin lähettäjä ottaa jälleen tuon lipun. Ja niin kuin huomataan, sieltä aurinko pilkottelee pikkuhiljaa. Se ei paita enää pelkästään varkaudessa. Ja lipu heilu alas. Juniorit ryhmä 5, yli 1300 kuutioiset koneet ja 5 täyttä kierrosta. Ja näin se on, että kuplat menee tänään kovaa. Siellä numero 36 ottaa johtopaikan Matti Lappalainen. Hän ottaa kirkkaat keulat ja muut tulevat sitten perästä. Matti Lappalainen. 36 numerolla ajaa VV 1302 S-autolla ja on tämän järjestävän seuran kavereita, joten peukut pystyy sitten Lappalaisen Matille, että hän pärjää hyvin. Hän on Kuopion UA-miehiä, omia miehiä. Ja puolikas täyttyy aivan pian. Kurkimme täältä tuloksia ja maalivaatteen alle. Siistissä sladissa vetää. Hän antaa kumien puskea eteenpäin. Ohjailee oikein. 4 kierrosta jäljellä. 36. Matti Lappalainen johtaa. 24. Martti Päivinen. Päivinen siis 4. Nikkinen 3. 5. on siellä 38 numerolla Seppo Simpanen. Näin siis tuo 5 rykelmä on rakentunut ja näinkö on, että muut ovat sitten pois kuvasta kokonaan ilmeisesti, koska nämä 5 vain tulivat tänne ja tuolla heiluu keltainen lippu sen merkiksi, että 1 auto on radalla. Ja näin täyttyy 2 kierrosta tässä lähellä 36. Matti Lappalainen, mutta tiukkaa vastusta yrittää antaa ainakin numerolla 40 Simo Jaakkola, eroaa noin 10 metriä. Volvaamatsa heittelehtii pahasti siellä numerolla 18, Tapani Nikkinen, Mikkelin uasta ajaa siellä, mutta säilyttää tuon 3. tilansa. Sitten 4. numero 34, Martti Päivinen 5. sitten kaukana muista on numerolla 38 Seppo Simpanen. Muut ovat sitten jossakin. Nämä 5 taiteilevat ja taistelevat paremmuudesta tämän päivän lähdössä junioriryhmässä 5 yli 1300 kuutioiset koneet. Nämä ovat varsin järeitä koneita, mutta ei näillä huippuaikoja silti täällä tehdä. Niissä autoissa on sen verran pikkuisimmat autot nopeilla moottoreillaan, kovilla koneillaan ovat päivän ykkösiä, mitä tulee aikoihin. Pois luettuna sitten RC Cup, jossa muuten kierretään 10 kierrosta. Kyllä näidenkin autojen konehuoneesta löytyy varsin kovaa metelin poikasta. Ei kuitenkaan ylisääntöjen sallimien rajoitusten, mutta ääntä kuitenkin. Johdassa edelleenkin Matti Lappalainen. Ja näinkö sitten on, että Kuopion oma kaveri ottaa hienon voiton. Se olisi hieno saavutus, jos järjestävän seuran oma kaveri. Joka tapauksessa hieno hänen johtonsa numerolla 36. Matti Lappalainen ja auto sanotaan se vielä kerran. Tuossa se on BV, eli Volkswagen 1302. S-koneella varustettuna ja viimeiselle kierrokselle lähtee myöskin sitten kakkostilaa hallussaan pitävä Simo Jaakkola, jonka konehuoneesta kuuluu hiukan epämääräisiä ääniä. Ja hän on myöskin jäänyt selvästi. Sitten 3. on edelleenkin numero 18. Näillä kavereilla saattaa olla sitten 3., 4. ja 5. tila. Pientä nahinaa vielä. Saa nähdä, miten tuossa sitten tuo viimeinen kierros viedään läpi. Tullaanko tässä samassa järjestyksessä, mistä lähdettiin toisellekin kierrokselle maaliin. Saa sitten näin tietää kuitenkaan. No kyllä se nyt jo melkein tietää, tuoltahan jo tulee. Huomattavasti hiljempaa hän vetää tuon viimeisen mutkan, mutta maalissa näin ja näyttää, että täältä pesee pojat. Hän tuli ja voitti, heilautti nyrkkiä vielä, että hienostihan tuo meni.